Tervetuloa Pohjalta podcast-kuuntelijat. Edellinen jakso oli niin suuri menestys, että totta kai näitä pitää tehdä lisääkin. Ja nyt on Deep Divessa Toni. Mikä fiilis? Vähintäänkin mielenkiintoinen ja se, että nostalgisuus pysyy yllä, niin tultiin vanhaan nuoruuden kotiin tänne Kivitielle. Tämä on porukotten vanha kämppä, missä tosiaan nuoruus tuli vietettyä ja täällä on ehkä nyt alkaa olla tämmöinen 15 astetta lämmintä yläkerrassa ja sitä varten takit päällä, että pysyy edes pikku lämpö päällä, mutta kyllä se tästä hiljalleen alkaa lämmetä. Täällä on vähän jalkoja palelta. Ei tämä muuten ole paha, mutta pidetään takit päällä kuitenkin tämän podcastin ajan. Eiköhän ne pohjat ollut siinä. Leipäjonos, voi vittu. No niin, eli ollaan Kivitiellä. Täällä tuli lapsuus vietettyä vissiin aika pitkälti. Kyllä, ja jos ihan vähän tarkentaa, tässä niin 16-vuotiaasta eteenpäin, eli siinäkö amis ja lukio alkoi, niin siitä eteenpäin. Siitä eteenpäin. Missä sä olit ennen sitä? Kivikolla Kemissä. Okei, eli sä oot Kivikolta niin kotoisin, alun perin olet siellä ollut. Kemistä, joo, ja sekin oli oma kotitalo, niin kuin tämäkin on, mutta... Onko vanhemmat kemiläisiä, tai se on suku, sulla on enemmänkin sukua täällä? On ne, ihan kemiläisiä. Ja perheeseen kuuluu veli, joka on tällä hetkellä alakerrassa. Kyllä, ja melkein 20-vuotias Kisu, sekin on alakerrassa vielä hengissä hyvin toimii. Ja... Kyllä näkyy muuten ikä kissassa, joo. Mutta ei se. Se on ihmisen iässä 96 vissiin. Joo, niin me katsottiin. Mutta täällä millaista oli elää täällä Kivitiellä tai Kivikolla tai Kemissä ylipäätään nuorena, jos mennään taas kronologisessa järjestyksessä samalla tapaa kuin aikaisemmin? Tietenkin se on mihin vertaan, mutta mä sanoisin, että aika neutraali. En mä sille itse nyt kokenut, että olisi mikään super pieni tai varsinkaan iso paikka. Ihan toimiva paikka. Ja... Sulla ei ollut sellaista pakottavaa tarvetta päästä täältä pois, niin kuin monilla? Ei se, ehkä sitä alkoi sitten just se, kun alkoi täysikään tulla ja näin, niin alkoi olla sitä hommaa, että kaikki täysjärkiset ja nämä lähtee Ouluun vähintäänkin ja silleen poispäin, mutta sitten alkoi se uteliaisuus niin kasvaa, että ehkä tämä Kemi ei ole ainoa niin totuus. Ja... Joo. Mutta ei se sitten eteläytyminen vasta tapahtuu 25-vuotiaana. Joo, ja sä kävit peruskoulun, ammattikoulun ja AMKiin asti. Kemissä, kyllä. Kerro niistä vähän, miten ne meni. Joo. Sä kävit eikö siis sähkölukio ja sitten jatkot AMKiin vielä. Joo, jos säilyttää taas tämä kronologisuuden eli järjestyksen ajallisesti, niin ala- ja yläaste meni aika hyvin silleen, että mä en aivan super paljon panostanut koulussa, mutta sehän niin tarttuu aina hyvin päähän. Hyvin tarttu päähän ja kyllä se keskiarvo oli aika mun tapauksessa lähempänä 10 kuin 4 tosiaan. Joo. Ja ehkä se ero, että silloin kyllä oli, sitten jos miettii silloin, kun puhuttiin edellisessä jaksossa, että silloin alkaa niin näyttäytyä, että jos on kiinnostusta tai jos käytetään talenttisanaa johonkin, niin luontaista kyvykkyyttä tai tämän tyylistä. Niin silloin fysiikka, se oli selkeästi se, mulla oli aika binäärisiä ja mustavalkoisia ajatuksia, fysiikka ja kemia on ainoa, millä on niin merkitystä. Kaikki muu mun päässä oli silleen, että mitä järkeä esiintyy yli historiasta on tietää sille, että se on tapahtunutta juttua. Että mä en ymmärtänyt. Niin koulussa, siis kouluaineetkin on ihan kemia ja fysiikka, sä olit kiinnostunut kyllä, ihan koulussakin. Kyllä, ja sehän tosiaan... Sä sait varmaan 10 sitten näistä aineista lähinnä vai? Oli se, kemia, matikka, fysiikka oli aina 10 tosiaan, ja okay. Mä niin yläasteella lukio niin lukio, kemia ja fysiikan kirjat. Joo. Sen verran oli kiinnostusta. Tämä just korostaa mun käsitystä siitä, että tavallaan me ollaan paljon puhuttu tästä Toninkaan, että kun on niin kuin päädytty samaan pisteeseen aika pitkälti, tai ollaan ne ollut niin kuin samassa, esimerkiksi meillä on ollut yhteinen firma, ja niin kuin me ollaan tehty tälleen paljon niin kuin aikuisiellä niin kuin
yhdessä juttuja ja aika samanlaisessa pisteessä, samanlainen mindsetti ja suhtautuminen asioihin pitkälti, mutta me ollaan tultu tänne täysin eri teitä. Että jos sä oot niinku saanut 10 ja niinku, mä uskon, että niinku, tossakin on ehkä yksi syy, miksi me ei ehkä peruskoulu-iällä ehkä oltu samoissa piireissä tai niinku, me oltiin varmaan aivan päinvastaisissa. Niinku. Eli jos mä tulin aina 10 laitaa pitkin, niin sä tulit 4 laitaa pitkin tähän pisteeseen. Ja, no jos jatkaa sitä tosiaan, että niin kuin sanoin, että yläasteella tuli ja itse asiassa täällä just kyseessä huoneessa, niin mulla oli täällä oma ihan kunnon kemian labrakin. Tässä huoneessa? Joo, mä olin yläasteelta saanut siis kemian kaikkia hioskolveja ja muita värkejä, että onneksi sitten Teekö sä jonkun, eikö se oli myöhemmin vai? Joo, se päättyi tuo homma, mutta sitten se alkoi mennä siihen, että tietenkin kemia kiinnosti paljon, ja sitten se alkoi kiinnostukset valua sinne, että alkoi niinku pommit ja tämmöisen kiinnostaa, ja jonkunlaisia tuli värkättyäkin, mutta onneksi sitten siinä vaiheessa, niinku, mulla oli jo samassa aika semmoista niinku laajaa tilausta läpi, missä olisi ollut niinku jo äkäisempiä kemikaaleja sille, että mä olisin saanut jo niinku, esim. Dynamiittia ja näitä nitroglyseeriiniä tehtyä ihan kunnon määriä. Mutta onneksi isäntä tuli väliin silleen, kun se olisi vaatinut niinku porukat. Siis mistä sä sait ne aineet? Eli siis netistä olisi saanut tilaamalla, oli sellainen paikka silloin vielä. Herra jestas. Eli mä olin siinä vaiheessa silloin tosiaan, olinkohan mä 4-15, että se olisi vaatinut niinku vanhempia allekirjoitukseen. Se oli näin lähellä tosiaan, että mä en saanut tilasta läpi, mutta onneksi isäntä viimeisen saakka vastusteli, että älä tilasta, ja oma jälkeenpäin kiitollinen, että mä en saanut heitä, että mä veikkaan, että mä en ole sitä säätä. Voi olla. Tuolla yläkerrassa, mutta semmoinen oli tosiaan nuoruus. Ja sitten vähän pommeja virittelit ja kaikkea semmoista pientä. Miten tämä ehkä sitten voisi senkin tässä niin lisätä kautta avata, että miten tämä, niin vaikka silloin vielä niin mä mainitsin, että niin fysiikka ja kemia kiinnosti, että silloin niin matikkaa, mikä on niin nyt se NS-juttu, mutta se ei silloin, se oli semmoinen niin neutraali, että mä en silloin siinä nähnyt, siis en mitään potentiaalia, mutta totta kai se niin matematiikkakin oli kehittynyt suht hyvälle tasolle, koska että pystyi niin fysiikkaa tehdä, mä niin esim. Koko ala- ja yläasteen laskelin niin esim. Kaikkien niin eri tykkeen niin kineettisiä energioita, sen käytetään perus niin fysiikan kaavoisiin, että jos ampuu tietyllä nopeudella tykillä ylöspäin, että kauan siinä menee, se tulee alas ja siitä niin ajasta voi päätellä nopeutta tämmöiset, että siinä niin ohella sen matemaattinen NS-mallinnus kehittyi suht hyvälle tasolle, ja mistä on nyt hyötyä, että niin numerot on aika silleen niin. Mistä sä luulet, että sä sait sen kiinnostuksen? Oliko joku tavallaan tai tälle niin itsellä sijoituksessa niin Berkshire Hathaway tyypit? Oliko sulla joku tämmöinen? Onko ollut mitään vaikka esikuvia? No onhan sulla nyt, kyllä mä tiedän, mitkä sun esikuvat on, mutta silloin siihen aikaan. No silloin se varmaan lähti siitä, että tietää tämä yhteinen nuoro hyvä tuttu, niin kakosluokalla mä muistan, me itse asiassa silloin vielä tunnettu, niin kaveri sanoo yhdelle toiselle kaverille, siis kakkosluokalla, että sen isäntä on tehnyt tyki. Joo. Totta kai utelias Toni heti, että mikä helvetti tää on, ja siitähän meistä sitten tuli niinku paita ja perse, ja se oli ihan mielenkiintoinen nuoruus tosiaan, että pääsi toteuttaa itse, että mulla itsellä ollut ikinä oikein kunnon työkaluja mihinkään, että ollut sellainen kunnon DIY-tyyppi, kupariputkesta tehnyt kaikki, mikä olisi vaatinut niin rautaa ja semmoinen kunnon NS-hakkeri tavallaan silloinkin, mutta että se oli ihan hyvä nuoruus ja sai niin rakennella. Semmoinen ihme myös MacGyverin yllättäen ollut mun semmoinen, niin se on ollut nuoruus ja semmoinen. Mä muistan, monta niin kautta MacGyverin, kaikki ne ideat kirjoittiin paperille, mitä siinä oli. Eli siinä oli vain jotain semmoista, mikä kiinnosti sua tavallaan. Se oli semmoinen luontainen juttu. Kyllä, kaikki piti aina hajottaa, siinä sitä oppii. Sähän toisaalta löysit tosi nuorena ton tavalla. Tai silleen, että sulla oli välissä on ehkä, sitten ei ole, on tehnyt kaikkia muuta. Joo. Mutta sulla on toi ollut niin kuin hyvin. Joo, niin fysiikka on tullut, se on tullut, ja siksi mä sanoinkin, että mä oon niin pohjimmilta omasta mielestä tutkija, en silleen ainakaan vielä niin sijoittaja. Mutta se tuli ihan silloin. Kyllä, Joo, ja nyt toi käy järkeensä, kun sä oot paljon puhunut, että sä oot opiskellut väärän tutkinnon tai niinku väärää, että toi olisi ollut se sun oikea juttu tavallaan, mitä olisi pitänyt lähteä. Mutta miten muuten sitten, sulla on myös urheilutausta, sä olit kova urheileen nuori. Joo, ja täällä on pokaaleja täynnä tää huone, missä ollaan nyt. Tuossa on mun takana varmaan 200 painipokaalia. Joo, oliko se SM-tasolla vissiin ihan 7 vuotta niin ihan SM-tasolla mä painin kilpaa ja olihan se silleen aika
Toikin sulla on ollut tosi niin kuin varmaan kurialainen semmoinen, että täytynyt olla nuoruus. Olihan se kyllä, sekään saa kaikki niin kaverit ja synttärit, ja aina mitä Toni syö, ja joo, mä jätän vesilassia silleen, että sitä Okei. se oli nuorusta melkein joka toinen viikonloppuun kisat, eli dieetti, että ei se nyt oli semmoista, mutta sitä mä veikkaan, että Onko se ruokavaliokin painissa niin tarkka? oli se, aina kun kisat oli, niin se oli muutaman kilo niin välillä, siinä on iso merkitys, miten sä menestyt. Esimerkiksi silloin 40 kiloa, siinä toinen paino 3 kiloa enemmän. Niin. Niin se oli merkittävästi parempi kuin 3 kiloa niin puhasta lihasta. Niin. Oliko siinä se painorajat siis kanssa? Joo, että tietyn verran saa painaa. Ne oli aina 2-4 viilo. Esim. 44-48 meni silleen, että... Okei. Ja sä sait menestystä myös siis painissa. Joo, no SM, niin kuin, no mä oon vähän yksinkertaistanut, että mä oon sanonut, että mä oon Suomen-mestari, mutta tarkalleen mä oon niin parikertainen TUL Suomen-mestari, mutta siinä ei ole ihan kaikki päässyt kilpailemaan. Se oli vähän helpoin voittaa, mutta sitten ihan näissä normi SM2-mitaleita, siis SM-hoppeita, niin niitä on pari. Okei. Ja totta kai silloin jostain kilpaakin, että tuli niin aina koulujen, miten se meni, kouluväliset voitti, sitten pääsi kuntien väliseen, niin nekin voitti kahdesti, että oli kova kunto pikkupoikana. Todella, mä en tiedä noista yhtään mitään. Kyllä mä niin sen tiedän, että SM2 on aika kova saavutus, Joo. mutta muuten en osaa yhtään samaistua, en tiedä näistä koulujen välisistä kilpailuista ja näistä yhtään mitään. Mä olin silloin Lapissa rauhoittumassa, kun sä olit niin. tekemässä näitä hommia, mutta varmaan aika kurialasta ja tämmöistä niin kuin kovaa reeniä ollut. Siksi, miksi on mun mielestä ihan hyvä avata tähän ja lisätä sille, että tämä selittää, että siinä oppi sen niin tavallaan aika, voisi sanoa kilpailumindsetin ja jokseenkin ehkä vähän liikaakin sen no pain, no gain. Kyllä. Siellä on niin initialisoitu mieli sille, että kipua voi kestää ehkä vähän liikaakin välillä, mutta hyvä pohjat mä uskon. Joo, milloin se sitten loppui, painiharrastus? Se oli siinä 4-15, kun alkoi teinikää tulla ja ne meidän seurassa pari vuotta isommat, nekin alkoi kaljaa juomaan ja näin, niin sillä loppui niin vastukset ja sitten se siinä meilläkin loppui. Että... Onko ikinä ajatellut, jos olisit jatkanut niin aikuisielle tai vielä painisit, että niin kuin olisi voinut olla, sä olet kuitenkin SM niin kuin Suomen mestari käytännössä, Suomen parhaita, että olisiko ollut niin kuin se yksi mahdollinen reitti, siis niin kuin kilpaurheilija käytännössä? No joo, oon mä sitä miettinyt, mutta se ei ehkä aina ollut niin, sanotaanko vapaaehtoista. Tämä uskon, että ei se olisi jatkunut. Joo, no ei se siinä tapauksessa missään nimessä jatku. Joo, super kiitollinen sille, että erittäin kova peruskunta, että vieläkin haastan järkyttävän kova pohjat saanut. Mutta sanotaanko näin, että jos ei se ollut vapaaehtoista, ja sä olit noinkin korkealla tasolla, niin... Tuo on hyvä pointti, mä oon silleen kääntänytkin, että jos silleen silleen, että mä en yrittänyt silloin varsinaisesti voittaa, sanotaanko näin. Mä vaan yritin välttää isoa häviötä. Mä sanon vähän tälleen filosofisti. Mä silloinkin olin suht kovaa, niin siksi mä oon saanutkin nyt aikuisemmalla, että jos mä sitten panostan intohimoihin, eli mitä on nämä koodoissa, tekoilu ja matikka, aivan kaiken, niin siksi mä oon aika optimistinen. Mulla on semmoinen varmuus, että täältä tullaan. Toinen muuten meidän yhdistävä tekijä tavallaan treenihommat, bodyhommat ja tällaiset. Että me ollaan kummatkin kuntosali tavallaan urheilijoita tavallaan, ollaan käyty salilla lapsesta asti tavallaan. Mulla ei ole koskaan ollut silleen niin tavoitteellista se kuin sulla, mutta haluatko sitä avata enemmän? Tuo on ihan hyvä sitten tosiaan. Et sä missään kisoissa tai tälleen et ole koskaan käynyt? Ei, paanielläkin oli vähän aikaa judoa ja tämmöistä kamppailuhommaa, mutta ei se sitten enää napannut. Ja selkeästi sitten tuli... Täysikään tuli sali ja pari vuotta tuli ihan kunnolla siinä ja siihen oli kyllä erittäin kova apua tietenkin painista ja näistä. Varmasti. Mutta se alkoi mennä sitten siinäkin sille, että piti koko ajan vaan kehittyä. Mutta se oli vapaaehtoista. Joo. Tämä on eri. Joo, sille periodi. Niin. Mutta siinä oli koko ajan sitten, että jos ei kehittänyt nopeata tahtia, niin sitten tuli sille, että ei pystynyt hyväksyä, että on paikoilla. Ja se oli sitten aika... se oli itsellesi aika ankara siinä. Joo, kaikki kemikaverkki tietää, että se oli silleen, että mä aina 2-3 kuukautta rensin tosi kovaa ja sitten lopettiin samaksi aikaa. Se oli semmoista syklistä ja ei se ollut kaikista tasapainoisinta ja se varmaan itse asiassa näkyy mun menestyskin ollut semmoista samanlaista syklistä. Eli sä oot sulla on ollut lahjakkuuksia tiettyihin juttuihin, mutta sä et ole ehkä pysynyt niissä tarpeeksi pitkään sille, että ne olisi tuottanut tulosta.
Onko se ollut tarpeeksi pitkäjänteinen? Ei. Että on ollut. Ei. Että se olisi niinku, vaikka reenijutuissakin esim, että jos se olisi ollut. Mutta toisaalta sä oot mennyt niinku eteenpäin ja kehittynyt ja löytänyt uusia juttuja. On, ja ehkä se nyt on relevantti voi silleen selittää, että sitten alkoi se tosiaan punttihomma, mä vähän siinä otti niin kovaa sen, ja siinä tulee niinku ruokakin merkittävää rooli, että mä sitten piti syödä niinku isoja määriä, että kasvoi, niin mä uskon, että mä vähän siinä paskoin mahankin, ja mulla oli monta vuotta sielläkin niinku aika rajuja, ei niinku maha toiminut kunnolla, että en mä pystynytkään sitä vaan. Okei. Sitten mä nyt lopetan kokonaan sen touhun. Mikä sun eka duuni oli? Semmoinen virallinen. Oliko se Ilonossa pokeena tai jotain tällaista? No se on, silloin mä olin just täysikäinen. Ilonsa portsarina. Se oli sun eka työkokemus. Niin, sen takia mä menin sinne, porukat vinkkasta kovaa painitausta, vaikka mä olin muuten tosi paljon ujompi silloin. Tämähän mä nyt minnekään, mutta ne vinkkasta, mene vaan sinne ovelle, että saat tietenkin vähän nappulaa ja kun oot täysikäinen, kun niin, kämpillä ja sitten se painitausta silleen ja no mä menin sinne ovelle ja oli se ihan 18 silloin. Joo, ihan hauska silloin, kun kaikki tietenkin kemiin niin ns. Paras ja toisaalta aina parikin silloin, niin olihan se ihan hauska näkö. Joo. Kaikki muukin tutut tuli sisään, että jaa, Toni täällä. No mä en varsinaisesti ovella ollut, mutta siinä on narikasa, mutta periaatteessa sama asia. Ja tuliko painittua siellä? Ihan muutaman kerran, mutta ei silleen pari kertaa, kun juopo sai vääntää silleen. Ei se mä silloinkin, että en mä mielellään mene, niin mulla oli se filosofia, että se on vähän niin kuin niiden ongelma, että tämmöinen niin periaatteessa randomi tulee kahden juopon väliin, aina se pitää olla skarppina, että jos joku vetää se vaikka puukon esiin. Korvaus on 10 € tunnista, mä silloin mietin, että se ei ole ehkä ihan vörttiä. Jep, vaikka on pinnan riski, että sieltä tulee puukko kylkeen, niin mitä helekkaria, ja sitten se vuoden kesti se homma. Ja ehkä ihan viisasta tolleen. Joo. Mitäs sen jälkeen sitten? Sä kävit niin kuin ton sähkölukion kävit peruskoulun jälkeen? Jep, sähkölukio ja siinä muuten oli vielä liittyy näihin selittää, niin siitäkin sai vielä itse varmuin silleen näihin omiin kokeiluihin, että mä muistan amikseen päättötyön, mulla oli plasmaleikkuri. Mä olin YouTubesta katsonut videoita, että tämmöiseen pystyy tehdä ja se niin plasmaa ja tämmöiset korkeanneiden laitteet mua aina kiinnostunut tosi paljon, niin mä muistan, kun mä opeille sanoin, kun piti se päättötyöaihe tehdä, että Matti, että mä tein plasmaleikkuri päättötyöksi, mä muistan, kun se naureskeli ja ei ottanut tosissaan silleen, mä että tehdäänkö tämmöinen diili, että jos mä saan sen toimia, mä tuon sen niin näyttöpäivänä kouluun, niin mä saan leikata sen opettajan autosta konepelistä palaseen. Mä muistan, kun se nauroi vaan, että antaa palaa poika. Ei se näki, että ei ottanut tosissaan, kyllä mä ymmärränkin, niin mä muistan, kun mä sen kaverin kanssa sitten väsäsin. Sitten ei varmaan opetettu siellä missään koulun kirjoissa, kuinka tehdään plasmaleikkuri. Ei, YouTube. Oliko siihen aikaan mukaan niin YouTubesta tai netistä pysty opiskelemaan tuollaista niin paljon? Ei se mitään 2000. Niin, joo, kuitenkin. 9, että oli se YouTube silloin ihan täysin momentumissa, niin sen väsättiin tosiaan, niin kuin, tietenkinhän mulla oli ideat, mutta kaverilla oli niin sorvit nämä, että siihen tarvii. Niin tuliko plasmaleikkuri kouluun? Kyllä, niin sitten se oli se päivä, muistako opettaja katsomaan se auto peräkontista raahasi, että no niin Masa, että missä se auto on. Mm-hmm. Se menikään se vähän sanattomaksi silleen, että missä se auto, että ei se siihen kommentoinut suoraan, ja sitten se on, kyllä tämä on selkeästi vitosen työ, ja näytti se. Vitonen on siis paras. Joo, ja mä näyttiin sen, mä leikkasin semmoista ohutta peltiä, se ei kyllä siinä enää kunnolla toiminut, kun mä olin edellisenä iltana mä kaverille näyttiin sen pikku kaljossaan, niin meillä on unohtu töpseli seinään, niin se oli aivan millin päästä se koko mun plasmaleikkuri, ei sulanut. Se justiinsa toimi siinä näyttöpäivänä, mutta silloin se semi-hauska tarina. Se onneksi kesti just sen päättötyöpäivän ja semmoinen vähän MacGyver-tausta. Ihan hauska story. Eli eli toi avaa aika hyvin. Ja sitten sä sait varmaan niinku aika hyvillä arvosanoilla niinku valmistuit. Joo, se siis sähkölukio, se oli aika hyvillä. Menikö se suoraan AMKkiin siitä? Sittenhän tuli tietenkin tämä armeija. Siellä kävi sotilaspoliisina 9 kuukautta ja sittenhän tuli AMK. Ihan sähköinssiä. Mutta siinä alkoi sitten ja se oli sähköinsin, niin kuin sä valittit, kun tästä on puhuttu joskus, sä oot kokenut, että sä oot valinnut väärän koulutuksen. Mä muistan, sä oot joskus puhunut tuosta, että siis olisiko joku. Mä voin sanoa, miten se meni, niin sitten tosiaan armeijan jälkeen 2012 sähköinsin alkoi kemiseen, ja se eka vuosi, kun siinä oli aina
kovia aineita, eli fysiikkaa ja matikkaa. Niin se oli aika kiinnostavaa, se on niin teoreettisia, mutta sitten heti ekan vuoden jälkeen, kun se oli 4 vuoden tutkinto, niin alkoi aika nopeasti kiinnostus dropata, että ei tämä ei ole todellakaan, että mä oon paljon enemmän semmoinen, niin voisi sanoa, abstraktimpi suunnittelija kautta tutkija. Sitten alkoi tulla niitä, että onko vähän niin kuin esimieshommi tai silleen suunnittelija näistä paksusähköä. Siis on nekin ihan mielenkiintoisia, mutta ei ne silleen. Mä tiesin koko ajan silleen niin kuin sisäisesti. Mitä meidän hyvä ystävä tuolla niin kuin Helsingissä tai Espoossa tekee. Että semmoiseen se olisit varmaan niin kuin päätynyt. Joo. Mutta mä koko ajan niin tiesin, se alkoi se koko ajan niin vuosi vuodelta se opiskeluaikana se kiinnostus tippui, että ei tää se mun homma ja että mä oon paljon sellainen teoreettisempi tyyppi. Silloin mä korostan, ei ollut vielä matikka mitenkään niin juttu, mikä on nykyään, ja tekoäly, en mä silloin tiennyt näistä. Eihän matikasta tavallaan muuten tuolla alallakaan, eihän toi ole silleen matemaattista millään tasolla. No ei se niin, mitä se tarvitsisi, tietenkin sähköinsinööri, perushommilla pääsee. Niin. Totta kai sellainen insinöörimäinen mindsetti jonkun verran, että se ei ole vaan, no kuitenkin. Mutta sä jaksoit käydä sen loppuun. Joo, vai? Ja jos voisi sanoa, että on semmoinen sanonta, että lukio lukematta läpi, niin kyllä AMKkin meni aika samalla mentaliteetillä läpi, että mä käsin mitään tehnyt, ja se meni ihan suht hyvällä arvosanalla sen takia, kun suht hyvin niin aina koulu jää päähän, mutta mä kyllä yrittiin niin paljon olla tekemättä, kun pystyy, että mä sinnittelin sen läpi. Koetko sä, että sulla on, niinku, just mitä itse puhuu, että seura tekee kaltaisekseen, tai muuhun on tosi paljon vaikuttanut aina se niinku seura, missä on ollut, siis lapsena varsinkin, että siitä on kyllä tavallaan iso muutos tapahtunut sen suhteen, mutta koetko sä itse sama, että sulla on ollut, niinku, millaista seuraa sulla on ollut nuorempana? Koetko, että se on vaikuttanut siihen, mitä on lähtenyt tekemään? Tai... Totta kai, niin kuin sanoin, että hyvä nuoruusystävä, kenen kanssa ala-aste ja yläaste tuli pärkättyä. Ja siitähän mä sain niitä niin manifestoitua näitä mun fysiikaalisia ja kaikkia tykkejä ja sähkökokeita rakensin, että silläkin oli niin utelias mieli, että mä veikkaan, että jos me oltaisiin silloin tavattu, niin varmaan oltaisiin samassa putkassa tai jotakin, mutta että totta kai se on... Semmoisia lievästi hulluja kavereita, tällaisia tutkijatyylisiä. Ja silleen, mikä meitäkin hystytti, niin ehkä se näkyykin todellakin sen ajan vaatetuksessa, niin muoti ja tämmöinen niin fashion, mikä se onkaan, ei yhtään kiinnostanut. Mä muistan, kun porukakki oli vähän huolestunut, että voisi vähän katsoa, että ei pätkää vertaa. Että... Mut mun mielestä jätkä on, niin kuin, sä oot yksi parhaimpia, ketä mä tiedän, fokusoimaan tiettyihin juttuihin. Mä en yhtään yllättyisi, jos sä oot ollut niin kuin lapsenakin semmoinen. Tai että sua joko kiinnostaa joku, tai sua ei kiinnosta se yhtään. Mun mielestä sulla on, niin kuin, ja sitten sä oot aika hyvä niin kuin, pysymään siinä, että sä et lähde niin kuin rönsyileen turhaan semmoiseen. Ja jos ei sua joku kiinnosta, niin tiedätkö, sitten niin kuin, sä vaan jätät sen huomioimatta täysin. Mun mielestä sä oot sen tyylinen. Joo, toki sillä on hintansakin sillä jutulla, mutta näin se on. Joo. Mitäs sitten Sitten oli tosiaan... AMKin jälkeen. Sitten ei ollut vielä tuonne stadiin muutto. Silloin oli 2016, kun loppui AMK, ja mä olin sähköinsinöörin paperit. Mä sen jälkeen 2016 mä velillä asuin sen jälkeen. Pari kuukautta oli työttömänä velillä siinä, ja sen jälkeen löysin sitten mulla oli pikkuinen osakesalkku silloin. Hetkinen, milloin sä avasit osakesalkun? No se on ollut itse asiassa... Oliko se sun isä, sehän tuli sitä kautta, eikö tullut? Joo, mutta ensimmäisen siis sijoitusasunnon, tässä nyt menee silleen pari eri niin rinnakkaista hommaa, niin 20-vuotiaana mä hommasin Kemissä ensimmäisen tuon sijoituskämpän. Joo. Hitto, se oli niin ennen meikää jopa. No joo, tässä tapauksessa joo. Oliko se Koivuharjun kämppä? Kyllä. Joo. Ja sen takia lähinnä, kun mä olin aika hyvissä aina AMK-ajat, mä tekin ehkä sinne pienen virheen, että mä menin vaan kesätöihin, eli Stora Ensolla, siellä kesällä sai painaa ylitöitä, niin pirusti kun lähti, että mä tienasin niin hyvin kesätöissä, että... Okay. Asuiko sä porukoilla silloin? Joo, eikö itse asiassa, mulla oli se Koivuharjun kämppä siellä. Niin, joo. Että joka kesä, niin mulla oli... Mutta sulla oli se kämppä, miten sä saat niinku pääomat siihen kämppään? Sillä Ensolla mä niin kesäpainoin ylitöitä. Mä 3-4... Eli olit siihen asti porukoilla, kunnes sä sait alkupääomaa ja sit ostit kämpä. Joo, 20-vuotiaana lähdin. Joo. Ja sehän sulla oli aika pitkääkin se Koivuharjun kämppä. Oli, se AMK-aja. Niin, joo. Ai myykö sä se sitten sen AMK jälkeen? Ei se heti, sitten mä olin etelässä ollut vähän aikaa. Niin olikin, joo. Ja sitten mä ostin siinä Kemiin niin aikana, ennen kuin mä lähdin etelään. Mä en muista tarkkaan, mä ostin ainakin toisen kämpän lisää Kemistä. Peippola Pääskylä, eikö se ollutkin?
Joo, ja sitten Syväkankaalta. Eli mulla oli omasta 3 mielestä kämppää. 3, joo. Ennen kuin mä ollut- lähdin etelään. Siinä on ollut ihan hyvä portfolio silleen. Joo, Oliko ne vuokralla kaikki, paitsi tietenkin se, missä sä asuit? oli. Joo. Ne oli tosiaan siinä. Ja tuo asuntosijoittaminen on, sä oot niinku asuntosijoittaja käytännössä. Joo, ja- Se on tullut sun, niinku, mitä sä oot sun porukolta oppinut. Joo, Taloustaidot, ja se oli sijoittaminen. vahva se identiteetti. Mä muistan siinäkin vähän huvittaa jälkeenpäin, että miten se ylipaisui silleen, kun mä muistan vähän, niin kun lähdin tosiaan etelään ja oli 3 kämppää. Mä miettii koko ajan silleen syvimmissä, että miksi näillä kaikilla muilla kaverilla ei ole kämppää, että nämä käyttää rahoja ihan väärin. Mä muistin, siis ne oli niin mustavalkoisia, mä muistin, että ei se ole mitään järkeä niin olla vuokralla Joo. ja hommata. Mulla oli päivän selvä, että Jotenkin musta tuntuu, että asuntosijoittaminen on semmoinen helppo ymmärtää tavallaan kelle hyvänsä, jopa ton ikäiselle. Silleen helppo, se on niin helppo ymmärtää, että sä niin kuin omarahoitusosuudella ostat kämpä, laitat siihen vähän lainaa, saat sitä vuokraa tämän verran, millä sä voit lyhentää sun laina. Ja sitten käytännössä niin kuin ikiliikkuja on keksitty. Että se vuokralainen lyhentää sun lainaa ja jos se pystyy, sulla varmaan pyöri ne silleen kassavirta positiivisena ne kämpät, eikö ollut? Oli. Sun ei tarvinnut, vai jäikö jopa ylimääräistä sieltä? Mä en muista enää tarkalleen, mutta aika lailla ne jää sitä pikkusen, koska Kemissähän ne suhteelliset vuokratuotot on aika hyvä, kun kämpät on suhteellisen arvottomia ja se vuokra on kuitenkin... Totta, oot ihan oikeassa, joo. Mulla oli Valtakadulla niin joku 2 ja 15 välissä, niin 12-15% jotain tällaista vuokratuottoa. Joo. Ihan niin kuin käteisvuokratuotto. Joo. Että todella, mutta eihän se sitten, kun mä myin sen kämpän ja laitoin Excelin ne luvut tavallaan niin kuin ostosta myyntiin saakka, niin eihän se nyt ollut mikään niin kuin loistava sijoitus, kun sulla ei ole mitään arvonkehitystä. Mutta et varmaan silloin miettinyt arvonkehitystä. Ei, ja ne oli niin optimistisia. Mä olin silleen naivistin vaan sille Excelissä projisoinut tämän verran se on, ja silloin mulla oli oikein harmaita aavistusta siitä, että todellinen arvo on se, mitä joku on valmis maksaa markkinoilla. Mulla on ne objektiiviset, optimistiset harhat. Eikä sitä osannut ajatella ehkä silleen, että jos olet täällä elänyt, asunut, ja tämä on se sun niin kuin maailman keskipiste, niin sä et osaa ajatella sitä niin kuin nyt. Tiedätkö, että jos olisi nyt, että lähdetäänkö ostaa Kemistä kämppiä, että mun niin kuin Kampin kämpällä saisi täältä varmaan niin kuin kerrostalo. Mutta se niin kuin, että mä en missään nimessä tekisi sitä, koska on, niin kuin, on vaan ne realiteetit enemmän niin kuin tsekissä nykyään. Joo, ja silloin ei ollut mitään kokemustakaan myynnistä. Mä vaan kuvittelin, että mä saan aika hyvällä vuotolla myytyä ja ei siinä se kummempaa. Mutta niin kuin ne sun kämpät oli kuitenkin silleen suht fiksusti ostettu, että sä et ole mistään niin kuin Rytikarista ostanut tai Hepolahesta. Joo, ei. Mistä sä et saisi ikinä myytyä, että sä pääsit eroon niistä sitten, joo, kun piti päästä eroon. Ja silloin sä avasit osakesalkun kanssa. Se oli samaan aikaan auennut ja siellä oli vähän tosiaan, että joo, maksimissaan niin 10 tonnia osakkeessa. Aika hyvin. Joo. Ja sulla on mennyt suht jo tohon aikaan niin tavallaan, sä oot ollut niin kuin, oli. Mitä oli ekoja sijoituksia? Indeksirahastoja ei varmaan ollut. Ei todellakaan. Ne oli jotakin isänän vinkkejä, vaan ihan jotakin randomeita. Suoria osakesijoituksia kuitenkin. Joo, taisi olla autokumppua ja sitten oli jotakin tätä Capman, eikö se ole joku sijoitusyhtiö. Tämmöisiä aika randomeita, en mä mitään tiennyt. Capman on vähän niin kuin just pääomasijoitusyhtiö tyylinen. Joo. Tai tämmöinen panostaja tyylinen sijoitusyhtiö. Ja sitten sen jälkeen sä muutit, sulla oli toi portfolio, sijoitusportfolio, ja sitten muutit tonne etelään, eikö ollut? Joo, se... Vantaalle, eikö tai sinne Itä-Helsinkiin? Miten se pystyisi koherenttina tähän aikajanaiseen kehitykseen, niin... Eli nämä oli just silloin vähän, kun mä lähdin 2017 alussa sinne etelään, ja silloin ehkä ne voisi nämä kryptot, kun ne on aika relevantti tässä mun tarinaan. Totta, siitähän se alkoi. Nämä pari kuukautta, tosiaan mä olin työttömänä velillä asustelin, silloin mä löysin kryptot ja Ethereumin. Sä olit vielä täällä silloin? Kyllä, 2017 alussa, ja sitten mä lukkin... Mitä kautta löysit? Taisi olla itse asiassa sijoitustieto, kun mulla oli Bitcoinista pieniä kokemuksia jo 2015. Joo. Mä vähän kikkailin näillä ja silleen, mutta en mä silloin enempää ajatellut. Sitten 2017 siinä alussa niin mä luin Ethereumista ja se heti silleen, tämä on vähän jargonia, mutta siinä oli mainittu, että se on paljon laajempi. Se voisi olla vähän semmoinen Turing-täydellinen
ohjelma meinaa siis sitä vertauskuvasta pelkkä Bitcoinia silleen, että se on niin naivia arvosiirtoa vaan Ethereumin päälle pystyy semmoisia koodaan ns-älysopimuksia, että siinä on pikkusen enemmän logiikkaa kautta älyä. En mä mitään silleen ymmärtänyt silloin, mutta mä silloin se heti intuitio, että Ethereum on jotenkin paljon mielenkiintoisempi. Mä just meinasin silleen haastaa, että maailmassa on paljon asioita, missä on logiikkaa ja älyä. Miksi just kryptot tai Ethereumi? Tiedätkö, että siihen päälle voi rakentaa jotain. Sehän on vaan narratiivi. Niin joo. Että miten sä... Ei siinä ollutkaan mitään. Se oli intuitiivinen. Joo, niin Tuurin sekoitusta, ja mä silleen vaan halusin vähän lisätäkin, että vähän actionia elämään. Joo. Ethereumi silloin, ja se hinta tosiaan kertoo $10 kautta euro oli yhden Etherin arvo silloin, eli aika alussa. $10? Joo. Se on nyt niinku tuhansia. Ja niin kuin selittiin siinä ekassa tosiaan, niin se silloin löysit. Se oli, mä muistan, kun se päiväsään nousi, se oli joku päivä 10, se jokin päivänä 11, 12, 13, 14, 15. Joo. Sitten nyt mä ostin vähäistä, ja niin kuin sanoin ekassa setissä, niin sitten kun se nousi, oliko se 70, niin mä kaikki ne mun 10 tonnia, mitä oli osakkeissa, kiireellä äkkiä myykää, ja näin kotiuttiin silleen, mä otin hikisenä tosiaan pari päivää, että ne rahat tulee, että mä haluan äkkiä päästä tähän kryptokeleikkaan, ja se oli sillä aika täydellinen ajoitus. Myyt kaikki osakkeet. Joo, aivan liian tylsää tämmöinen osakepelleili. Okei, mutta eikö se ollut joku, siis kun sä et siihen aikaan varsinkaan todellakaan Ethereumia ostanut mistään niin kuin Coinbasein kautta tai tämmöisen. Eikö se ollut joku random? Oli silloin aika niin pätevä saatte, jos on niin Kraken-niminen pörssi. Krakenista. On se ihan... Okay. Joo. Eli sä laitoit sinne sen 10 kiloa. Joo. Joo. Ja ostit kryptoja sillä. Lähit niinku koko positio. Ja sit istuit sen position päällä aika pitkään, annoit sen nousta. Ja sittenhän tuli tää etelään muutto. Joo, sit sä muutit etelään. Mikä siinä oli tavallaan, saako duunin sieltä tai mikä oli 2,5 vuotta siitä, niin Vantaalla... Muratalla? Joo, semmoista siis anturiteknologiaa, aika matala palkkainen, mutta viikonloppuhommia ja tuotantolinjalla kokoonpanossa siinä vaan, mutta se oli sillä aika optimi, että se oli vaan viikonloppuhomma, eli mulla oli arki koko ajan aikaa niin ns. Tehdä omia hommia, mutta ei mulla alkuun ollut sillä mitään paloa, mutta mä aika aktiivisesti lueskelin kaikkea, niin aivan kaikkea niin filosofiaa ja tieteen väliltä. Mä oon käyttänyt töissä miten sä ton Muratan duunin tavallaan? Saiko sä täältä, sä hait sitä? Täältä mä Kemistä hakkiin sitä. Mä löysin niin Kemisessä. Mikä sai hakemaan sinne? Miksi et tän niin hakenut täältä jotain? Tai sulla oli täällä niitä hyväpalkkaisia hommia? Joo, no se ei lähinnä, että mä haluaisin vaan päästä etelään. Ei ollutkaan se juuri työläisväliä, että se vähän liittyisi teknologiaan. Kyllä, joo. Joo, okei. Sä menit sinne, sä olit eka siellä Forenomilla eka. Etkö ollutkin? Kyllä. Joo, Forenomilla. Sinne menin, mä olin vähän aikaa siellä ja tämä oli itse asiassa tarkalleen vähän aikaa siellä ja sitten tuli kesää. Sitten mä olin semmoinen sopiva tilanne, niin yksi armeijatuttu tuli sinne. Me kesä asuttiin Tikkurilan vieressä Hiekkaharjussa. Joo, niihin sä asuit, joo, mä muistan. Sitten tuli toinenkin armeijatuttu, niin 3 äijää tosiaan asuttiin vuodenpäivät siinä Tikkurilan vieressä 2017-18 ja oli vielä, niin kuin mainittiinkin, siellä Muratalla töissä ja se oli aika hauskaa ja levotonta aikaa. Että... Mä muistan, mä kävin siellä, että ette oikein niitä posteja niin kuin hirveästi siivonnut siitä eteisestä. Että ei niin paljon kyllä muutakaan. Siinä oli niin kuin 1,5 metriä mainoksia ja niin kuin laskuja ja kirjeitä ennen kuin pääsi sinne kämppään siellä. Se oli semmoinen kunnon äijän luola. Niin oli. Olihan jätkällä patja siellä nurkassa ja läppäri. Mutta se voitti Forenomi oltavat varmaan kuitenkin. Oli siinä sitä yksityisyyttä enemmän. Että... Mä muistan, kun sä tulit etelään eka kerran, sä olit niinku etsimässä kämppää tai tälleen. Mä muistaakseni vinkkasin sulle sitä Forenomista. Varmasti lähtikin siitä. Niin, kun mä olin itsekin asunut siellä. Mä muistan, pyysinkö mä jopa tarjouksen tai jonkun, tai annoin ainakin sulle vinkkejä, että miten sä saat niinku hyvää hinnaa sieltä Forenomilta. Taisi olla, joo. Sitten sä menit sinne, sitten sieltä sinne, sä olit Muratalla koko tämän ajan. Joo. Etkö ollutkin? Vajaa 3 vuotta. Joo. Oliko se hyvä palkkaista hommaa se Muratan kokoonpano? Ei siis sä teit viikonloppu, eikö ollut viikonloput? No se siinä niin efektiivisesti nosti tuntipalakkaa, että sunnuntahan siinä antaa töissä, että se silleen niin näytti paremmalta, mutta köyhä palakka siinä oli, että sai siitä pari tonnia siitä vaan, että olit 2 päivää keskimäärin töissä. Joo. Että, sulla oli viikot vapaat. Joo.
Joo. Silleen niin ihan ok. Mä sanoin sitten jollekin opiskelijoille melkein täydellinen. Joo, kyllä. Ja miten silloin siihen aikaan, siis sulla oli se kryptopositio ja se oli sillä taustalla ja sä et hirveästi kiinnittänyt siihen huomiota. Sä istuit sen päällä vaan näitä muutamia vuosia, eikö se ollutkin? Niin oli, ja sitten oli se 2017-2018 välissä se ns. Kovin kryptonousu käyty, niin sitten mä aloin niin silleen, että mä haluan lisätä, että ei se riitä se, että se nousee vaan kryptoarvot. Sitten tuli se perus, mikä varmaan monella muullakin kävi, että aletaan kikkaalle, että mä ovelana, että ei, mä myyn vähän Ethereumia pois ja ostaa Bitcoinia tilalle ja mä myyn vähän tätä pois ja tätä, että mä niin yrittiin tavallaan indeksi voittaa. Okei, mutta välikysymys muuten, sun nimimerkki sijoitustiedossa on joku traderi 877 vai mikä helvetti on? Gambler. Niin, joku tämmöinen gambler. Tämmönen. Se kertoo aika hyvin sitä mindsetistä. Mutta eikö sulla ollut traderi kanssa jossain? Shervillessä tai jossain, sä olit niinku traderi tai joku tämmönen. Saattaa olla, en muista enää. Kuitenkin, mikä sun kokemus on treidaamisesta? Niinku päivätreidaamisesta tai jos ei nyt mennä algo-hommiin ollenkaan. Oliko? No sehän alkoi kyllä muistuttaa sitä, että joka päivähän mä melkein yhtä kryptoa. Eli silloin se meni siihen. Joo, silloin se alkoi mennä ja nimenomaan korostettuna, että annas manuaali treidausta, eli minä ihminen oli puikossa, painoin osto- ja myyntinappia, ja mä yritin siinä olla ovella, totta kai niin kuin monet muukin, että voittaa se NS-indeksi siinä, että tuottaa siis toisin sanoen enemmän kuin, että mä pitäisin ne kryptot. Mutta totuushan siinä oli silleen, että mä huomasin, että mä aloin aika nopeasti niin hävitä silleen, sen sijaan, että mä olisin vaikka pitänyt siinä paljon ethereitä, niin mulla alkoi se sen kassaan niin arvo tippua silleen, mä pari vuotta siinä melkein kikkailin silleen, ja mä tajusin jälkeenpäin, että jos mä olisin pitänyt vaan ne alkuperäiset Ethereumit, mulla olisi paljon enemmän euroa omaisuutta, kun mä mukaan yritin ovellana kikkailla. Plus, mikä sun niin kun sä yritit kikkailla, millaisella strategialla sä kikkailit? Ei mulla ollut strategia. Ei. Se vaihtui päivän välein. Okei, mutta kerro vähän sun ajatusmaailmasta, mitä sä niin mietit, kun tää nousee, mä myyn, ostan halvemmalla takaisin. Oliko jotain tällaista? No ohuesti ja sitten lähinnä mä menikin Reddittiin ja mä vähän ehkä halusin just uskoakin, että mä halusin löytää niinku kovemman ja kovemman lupauksia jostakin uudesta kryptovaluutasta. Okay. Silleen katsoin, että tässä on niinku lupaava teknologia, että joku tehdään silleen, mutta ehkä tämä on se homma ja mä vaihoin. Joo, mutta sä pidit kuitenkin, sitten kun sähän menit loppuun asti Ethereumin kanssa, loppuun asti. Että sä et myynyt sitä koko positio pois missään vaiheessa. En, se vaan vaihteli, että siinä oli eri niin pitoisuuksilla sitten Bitcoinia ja paria muuta kolikkoa mukana. Mutta kyllä Ethereum oli alusta loppuun. Mutta sä treidailit ja se oli niin kuin virhe. Oli se, että mä niin itse treidasin, niin siinä olisin vaan pitänyt vanha kunnon, niin mikä tässä sanotaan, että buy and hold. Niinpä. Sillä olisi mennyt paljon, ja plus se järjetön stressi, mikä sen tuli, että se ehkä 4 vuoden aikana keskimäärin sen niin mun portfolioarvo, se sille kunnolla swingahteli. Aivan hirveästi varmaan heillä. Siinä 4 vuoden aikana se kävi just varmaan joku 4 kertaa niin erittäin ylhäällä ja alhaalla, että se oli niin saattoi siinä vuoden sisällä olla 20%, eli viesosaa siitä, mitä se oli vähän aikaa sitten. Ja noin 247 markkinoita, niin tiedätkö, mä en itse pystynyt, mulla oli se Bitcoin-positio, mutta mun piti sulkea se ennenaikaisesti, koska se on pyörii ympäri vuorokauden siellä. Niin tiedätkö, sä jopa yöllä heräät, ja onkohan se mennyt stop-lossiin se positio vai? Juuri mitä? Näin, ja voisi sanoa sitten sekin relevantti lisäys tähän, että se käynnissä, jos 4 vuoden aikana, jos vähän yksinkertaistaan, niin se 4 vuoden aikana 4 kertaa kävi omaisuus euromääräisesti mitattuna, eli pääoma ylhäällä ja alhaalla, niin kyllä se mielialakin korreloi aika lähellä siinä samassa, että silloin kun meni hyvin, niin oli hyvä olo, ja sitten kun meni alaspäin, niin tuntui, että aivan turhaa kaikkia. Koska sulla ei ole kuitenkaan niin hyvä tavallaan ollut se mielenhallinta tai sellainen niin kuin omien tunteiden hallinta, vaan se on mennyt sen mukaan, miten on tiedätkö, miten oma varallisuus heiluu. Jep, ja sehän ei saisi vaikuttaa fiilismaailmaan mitenkään. Mä näkisin, että jos mä voisin puhua sulle, mennä ajassa taaksepäin ja silleen, niin jotenkin yrittäisi, että sä olit kuitenkin töissäkin silloin, ja sulla oli kassavirta kunnossa ja näin. Että niin kun, anna sen olla, äläkä katso sitä positiota nyt seuraavaa 2 vuoteen. Ja kyllähän taisit sanoa ja muutama muukin hyvä tyyppi, mutta mulla oli silleen, että en mä kuuntele teitä. Että niin. Mä löysinkin nämä kryptot, niin mistä te tiedätte mitään? Mulla on vähän semmoinen tyyli. Joo.
Kunnon ylimielisyys siis toisin sanoen. Joo. Eli sä niin kuin ostelit jotain pienempiä kryptoja, etit vähän sitä sun tätä ja treidailit, mutta ei ollut mitään systemaattista. Ja sä et ole siis voittava treidaaja. En ole. Veikkaat, siinä oli aika paljon samaa kuin vuosituhannen vaihteessa, kun jokainen tyyli, joka osti varsinkin jotakin teknologia-osakkeita. Kaikkihan varmaan luuli, että helekkarit on hyviä sijoittajia. Aivan sama, mihin ostit, niin joka päivä 20% nousta. Mä ainakin luulin, että mun tyyli maailman kovimpia sijoittajia se eka vuoden jälkeen. Mä olin vaan sopivassa paikkaa. Aivan sama tyyli, mihin krypto olisit sijoittanut, niin olisit tehnyt profiittia. Ja no. Niin se ehkä niin kuin voi jopa ajatella, että niin kuin, no paljonko, niin kuin, mitäs jos sä olisit vaan pitänyt sen possan, etkä olisi koskenut siihen? Minkälaisista luvuista olisi puhuttu siis? Pitkälti 6-numeroisesta niin kuin positiosta, mutta... Mun mielestä mä laskin sen tässä... Monta sulla oli Ethereumia? 200. 200. Sulla oli 200. Joo. Ja se kävi 4 tonnissa parhaimmillaan. Joo, eli se olisi niinkö... Se olisi 800 tonnia. Joo. Se 4 tonnissa, jos sulla 200 niitä oli. Herra jestas. Mutta ei pystynyt istua käsien päälle. Ei todellakaan. Sä treidailit, sä vaihoit niitä pienen, mutta sä et kotiuttanut mitään sieltä kryptosalkusta silloin, koska sä olit töissä. Mulla on se mindset, että mä myyn vasta sitten, mä alan sitten vasta myymään, kun mulla on tyyli kämppä lähtee, että mä pidän loppuun saakka kryptot. Mutta siitä huolimatta varmaan 2017 oli niin kuin huiput, eikö sillä ollut tavallaan huiput kuitenkin, vaikka kaiken tämän tyhmäilyn jälkeen, tämän treidailun ja tämän, missä ei ollut mitään järkeä, niin se paisui pitkälti 6-numeroiseksi. Joo, se oli siellä niin, satoja tonneja. Niin. Se oli varmaan 18 oli niinku omaisuushuiput. Niin, että just se niinku nuorelle sällille, tommoselle reilu parikymppinen, niin ihan hauskoja aikoja. Ja siinä vaiheessa ehkä relevantti sana on niin täysin mulla ainakin katkesi niin siihen, mä tiedän, siihen normi niin ansio tulee siinä viikonlopputöissä. Ja musta mulla on varmaan siinäkin niin semmoinen niin todellisuuden kuva hävisi, kun mä niin saattoi päivässä niin se nousi niin 10 tonneja monesti. Niin se työnteko tuntuu aivan, että ei se ole mitään järkeä. Joo, mä tiedän ton fiiliksen. Silleen, kun sä teet jonkun niinku muutaman tonnin kuukausipalkan eteen, niin teet kuukauden töitä. Kyllä. Ja sitten portfolio heiluu 20 tonnia päivässä. Että siis se tuntuu vaan niin turhalta. Eli tämä oli se, niin kuin, voisi tähän tiivistää, että tämä oli se mun, niin kuin, miten tämä sanoisi, passiivisen, tai se, tähän päättyi käynsä niin kuin, pari vuotta tätä, ennen kuin mä tajusin, että minä en tule sijoittaa, että mä tuun sitten vaihtaja. Menisikö tästä nyt pokka siihen, että missä alkoi sitten koodauskiinnostus tulee näin? Joo, tai sitten otetaan väliin Huhtinimi Capitalin perustaminen. Eli meillä on Tonin kanssa siis niin kuin, yhteinen sijoitusyhtiö, missä itsekin olin niin kuin varatoimitusjohtajana ja hallituksen PJ:nä ja pienosakkaana. Miten se meni? Eikö se tullut 2017 myös about huippuja aikoihin? On, ja se on siinä meidän introssa just, kun ollaan siinä aika alussa puvun takia päällä ja aivan innostusta täynnä. Silloin oli se ensimmäinen just kunnon krypto nousu päällä ja silloin oli, mä muistan aika lailla, kun se kuva otettiin, niin mä muistan siellä, kun oli kaikkia käyriä, osoitti ylöspäin ja just se kunnon krypto nousi, että tää on se juttu, tää on aivan järeitä homma. Se oli aivan sen niin hengellinen, se, kun oltiin siellä rahapäivässä. Niin oli, joo. Arvopaperin rahapäivä. Erittäin niin kuin, hyvä tilaisuus. Silloin ei ollut vielä niin kuin, sijoittaminenkaan läheskään niin mainstreamia kuin nykyään. Tai sille, että kyllä me oltiin niin kuin, vähän outsidereita siellä. Mutta meillä oli oma kuplamme ja omat juttumme silloin. Kryptosta taisi olla silloin vasta aivan pientä hommaa. Silloin yhdessä jutuissa joku puhuu vaan Bitcoinista, että oltiin niin, sen verran. Oliko edes yhdessäkään? Saattoi jo tosi vähän olla. Tai ihan silleen, siinä ainakin oltiin outsidereita. Itsehän on suuri kryptoskeptikko ollut aina ja tälleen, mutta mä en muista noihin aikoihin. Me ei varmaan edes silleen hirveästi puhuttu noista, mutta en mä muista mitä mä ajattelin. Jotenkin mä vaan niinku näin sen vähän semmosena niinku leikkinä tai semmoisena, että katsotaan nyt mitä Toni tekee, että en mä nyt tiedä, että niinku, tuleeko noista koskaan. Siis en mä ole kryptoihin koskaan luottanut tai siihen. Ja kyllä mä oon varmaan joskus antanut sulle neuvo, että niinku hajauta. Ehkä on hyvä hajauttaa osakepuolelle. Mutta no anyway, niin silloin perustettiin firma.
Ja sitten siinäkin muuten, niin kuin, kun puhuit, että sulla on hyvä fokus, niin kuin firman kirjanpito ja tilinpäätösasiat, niin kuin, mä oon saanut Tonin niin kuin käytännössä käsiraudoissa ja niskaperseotteella niin kuin väkisin kantamalla tekemään niin kuin kirjanpitoa joskus niin kuin ehkä kerran vuodessa. Maksimissaan. Mutta, niin, maksimissaan. Ja se on niin kuin, että sua ei kiinnostanut yhtään nuo jutut. Ja sen kyllä huomasi. Mutta sille ehkä olikin hyvä tiimi. Tai tavallaan, että mä en tiedä, jos jätkä olisi ollut siinä itsekseen. Ei mitään, niin se olisi niin kuin ollut ehkä vituillaan jo. Loppujen lopuksi meni vituilleen, mutta se olisi ollut ehkä jo heti ensimmäisen vuoden jälkeen. Se oli tosi kova se sun proaktiivisuus siinä, että mä olisi muuten varmaan viittinytkään kautta tajunnutkaan lähteä siihen yhtiöhommaan, että se oli niinku aika selkeä, että yksi ei siitä ei tule yhtään mitään. Eli minkälaista toimintaa meidän yhtiöllä oli? Haluatko avaa sitä? Sinnehän, no varmaan voi päätellä, että nämä kryptot oli merkittävässä roolissa siellä firmasalakussa. Joo. Sitten tuli näitä asuntojakin sinne. Niitä tuli sinne. Firmaan. Jep. Sitten oli pari pääomasijoitusta. Joo. Eikö ollut? Haluatko avaa niitä? United Finance ja sitten toinen. No mä en nyt tiedä, voiko sitä sanoa pääomasijoitukseksi, mutta tämä Stenin, meidän kaverin. Se ei liity firmaan mitenkään. Se ei liity firmaan. Se ei liity. Se oli sun henkilökohtainen. Mutta vähän tämmöisiä hämärämmän puoleisia pääomasijoituksia. Ja sehän, no vähän siinä mitään salassa, sehän julkista tietoa, mutta sehän osoittautui sitten tämä UF, niin sehän oli käynyt skämmi. Joo, ja sinne meni paljon. 10 kiloa käyn saavaa puheisiin. Ja tässä Oseka oli vielä sen verran, eikä mulla oli sut paljon silloin rahaa, niin mulla oli vähän se mindsetti, että kun on riskillä vielä sille epätoivolla sille, että jos mä näkin pienen mahdollisuuden, että se voisi nostaa paljon, niin sinne vaan massia, että kyllä mulla löytyy. Ja sekin aivan eretö, että en mä edes yhtään sille ollut kiinnostunut tarkemmin, että mihin se niin kääntynsä menee se mun raha. Se vaan kuulosti silleen, kävi pukumiesten kanssa juttelee, joo, nämä vaikuttaa hyviltä nämä puheet, kyllä oikeasti silleen, olisi pitänyt katsoa, että mihin se raha menee ja mitä kautta kiertää ja silleen, mutta ei, mä olin aivan niin kuin naivina, sinisilmäisenä. Joo, ja taisi olla, miten sä tapasitkin nämä niin kuin firman tyypit niin vähän niin kuin silleen off-dutynä jossain niin kuin toimistohotellin käytävällä. Off-duty voisi pikasti mainita, että kaikkia tässä liittyy siihen eteläiseen alueelle, että mä 2018, niin ennen kuin mä sitten tuolta Vantaan Kivistöstä ostin omaa asunnon, niin mä tiesin, että siinä on puoli vuotta aikaa, että ei jaksaisi lähteä normikämppään vuokralle, niin mä menin toimistoon puoleksi vuodeksi asumaan Herttoniemeen, ja siellä mä sitten tutustuin muutamiin tyyppeihin. Joo. Siellä tuli toimistolla. Meidän hyvän kirjanpitäjäystävään, joka no, ainakin silloin oli hyvä ystävä, ja sitten myös tähän pääomasijoituskeissi toimariin. Mutta sanotaan, että jos sä niin kuin 2018 vuonna liikuit Itäkeskuksessa tai Hertsikassa ja etsit pääomasijoitusta sun yhtiöön, niin olisi kannattanut tulla Tonin puheille. Mä luulen, että olisi voinut niin kuin 10 kiloa niin kuin aika helposti irrota. Että se oli semmoista aikaa. Take my money and shut up. Jep. Sitten sä aloit niin kuin, missä vaiheessa niin kuin, tekoälyyn tämä syvempi kiinnostus tuli, koska se niin kuin, just firmankin varmaan suurimpia projekteja, mitä me ollaan niin kuin kahdestaan tehty, tai missä itsekin on yrittänyt olla mukana niin paljon kuin mahdollista, niin on nämä sun tekoälyprojektit. Niin, nyt päästään mielenkiintoiseen niin, aiheeseen. Missä vaiheessa se tuli? Se alkoi mennä sitten, kun mä, niin kuin mainittiin, mä olin se 2,5 vuotta, niin se palkkatöissä, ja mä vieläkin yritän tiivistää pikasti. Mä käytin semmoista niin vertauskuvaa, mä järkyttävästi kuuntelin podcasteja silloin, että mä en vieläkään tee semmoista, mikä, mä tiesin koko ajan, että on olemassa juttu, joku NS-projekti, mikä kunnolla resonoi mulle, niin mä kuuntelin niin laajasta laitaa järkyttävästi podcasteja, mä käytin semmoista vertauskuvaa, että se on niin mentaalinen harava, että jostakin syystä aina kun se liittyy tietokoneisiin ja tekoälyyn ja neuroverkkoihin. Saman tien niin silleen, mä olin aivan innoissaan. Mä en silloin yhtään syvällisemmin tajunnut, mikä tämä on, mutta aina kun puhuttiin niistä ja niiden potentiaalista, mä olin silleen, että ei saakeli.
Joo. Sitten mä jatkuvasti kuuntelin laajasta laitaa, ja sitten kun mä olin vakuuttunut, että tekoälyhomma, en mä silloin osannut edes koodata. En osannut edes koodata silloin. Ja silloin ei ollut mitään tekoäly tämmöisiä niinku kuluttajasovelluksia, mitään niinku kielimalleja tai tämmöisiä. Ei ollut nykyään. Ei, ja tällä tasolla varsinkaan. Niin. Oli siis, mutta ne oli ei lähellekään GPTn tasoisella, niin se oli vuosi 2018-2019, ja mä sitten silleen, että mä hattiin melko riski, kun mulla oli silloin se melkein 200 tonnin kämppä etelästä, että mä en ala kunnolla. Mä samaan aikaan mä olin saanut vähän aikaista sen lainaseen kämppään, ja sitten mä siinä arkisien vielä omasta mielestä tehnyt mitään hirveän rakentavaa, kun mä vaan kryptoilla otin ja katsoin ne tuhulantoa, että mun pitää kunnolla pistää itseä puu ja kuuren väliin, niin mä pari viikkoa miettiä, että en mä ala kunnolla tekemään, ellei mä en ole paineessa, niin mä sanoin esimiehelle, että mä otan nyt potkut täältä, tai siis mä lopetan. Joo. Eli se oli silloin tavallaan meni hyvin, positio oli kasvanut hyvin. Silloin oli ihan hyvin tosiaan kryptoja, mä tiedän, että mulla on monta vuotta, että ei mun ns. Tarvitse tehdä mitään. Käytännössä niin kuin taloudellinen vapaus, että niin kuin tästä se alkaa. On, ja silloin... Oliko se muuten steikannut mitenkään kryptoja? Oliko mitään, että krypto... Eikö olihan silloin yhdessä vaiheessa esimerkiksi sanoit lainaksi niitä kryptoja? Oli, mutta se oli pieni osuus niistä. Mutta kuitenkin, että sulla oli semmoista tuloakin tavallaan välissä sieltä. Sitten se alkoi silleen, kun siinähän mä olin sitten suht hyvin hävinnyt sillä just kikkailulla, kun mä tajusin, että jos mä itse alan kikkailemaan älä tradeaa kryptoilla, niin ei, mä en vaan osaa sitä, että on turha selitellä itselle. Niin sitten mä siinä oivalsin, että mä en ole se tyyppi, mutta sitten mä mietin, että eikö tämä tekoäly voisi olla se, että se on kunnon kylmähermonen kaveri, että sehän nimenomaan pyörii numeroiden kautta, niin sitten että nyt mä lopetan, mä en näe yhtään itse treidaille, vaan mä koodaan ohjelman. Tiedän, mikä hyödyntää tekoälyä. Silloin mä en aivan vielä tekoälystä tiedä, mutta käyttänyt tätä tarmaa. Oliko muita tuommoisen AI-tradibotin tekijöitä? Oliko mitään, mistä sä pystyt katsoa sellaista frameworkia? Kyllä niitä YouTubesta olisi löytynyt, että otetaan huomioon, että mä en saanut silloin vielä edes koodata. Niin, mä vaan päättelin, että mä opettelen koodaa. Ja se meni vähän aikaa, mulla meni pari kuukautta silleen, kun mä pakottiin katsoa koodausvideota, mutta mulla olisi vielä selkeitä hommaa, että mitä mä koodaan, se loppuu motivaatio. Mutta sitten mä tajusin, että mä alan koodaa sen treidauspotin. Mä katsoin aika intensiivisesti Python-videoita. Sä opit tosi nopeasti koodaa. Joo, sä opit tosi nopeasti. Siitä se lähti tosiaan alkuun kunnon, että sai se Pythoni, sillä mä aloin paukuttelemaan koodia. Joo. Python oli alusta asti se koodikieli. Kyllä, ja sä oot pysynyt siinä Pythonissa. Se on kova kieli. Eli sä aloit tekemään tradebottia käytännössä. Kyllä. Sä päätit, että se tekee sen. Joo. Uskotko sä, että on mahdollista, että koska sehän perustuu siihen, että historiallisella hintadatalla ja volyymilla ja tällaisella sä treenaat sen sun botin, sen tuotteen. Ja se pystyy tekemään tulevaisuutta koskevia olettamia siitä, minne päin hinta liikkuu. Näin jälkikäteen, tai mä en tiedä mikä nykytilanne on, onko tämä vielä tämä projekti millään tapaa hengissä, mutta uskotko sä, että se on mahdollista löytää sieltä sellaisia lainalaisuuksia sieltä vaikka Bitcoinin hintadatasta, että tekoäly voi tehdä koska siinä on niin paljon muuttuvia tekijöitä, että siellä on kaikkea varianssia, sitten on tämä botin overfittaaminen. Todellakin mä uskon. Sä uskot siihen edelleenkin, kaikkien näiden vuosien jälkeen. Ja periaatteessa kyllä meidän ihmisten sijoittaminenkin jonkun verran mun mielestä liittyy, että me tulevaisuuden tiedon varassa voidaan tehdä tietääkseni. Niin, totta. Kaikki meilläkin on kuitenkin tästä hetkestä taaksepäin, että se on vieläkin, mutta... Et jos voi olla voittava päivätraderi, niin totta kai tekoäly voi tehdä sen sama. Joo, ja sitten se tosiaan lähti, muistat varmaan silloin, mä mistään muista puhunut kuin algoritmeista. Tekoäly ei vielä voisi sanoa, että siis algoritmit on erittäin relevantti osa tekoälyskeneä, kun tekoäly on periaatteessa järkyttävä iso, miten se määritteleekään, mutta silloin ei ollut varsinaisesti tämä älykkyyshomma vielä. Joo. Mä vaan kiinnostin se, että mä koodaan algoritmi, mikä tekee maksimoi odotusarvollisen tuoton. Ja mä muistan, sä selitit jostain kaikista 2 differentiaalin malleista. Joo, se on niitä aikasarja-analyysiä ja prosessointia.
Ja kyllähän siinä mentiin pitkälle siinä projektissa. Oli. Meillä oli niin kuin API-yhteydet pörssiin ja ihan käytännön tasolla tämä meidän tuote teki niitä toimeksiantoja sillä Kyllä, markkinoilla. Se ihan niin live tekijä, mutta mä veikkaan, että se olisi saattanut olla jopa toimiva, mutta siinäkin se heikkous silleen, että mä en malttanut tehdä tarpeeksi niin perustavaa kautta systemaattisia niin testejä, että toimiiko se aina testidatalla. Mä liian nopeasti tavallaan vaihdin, mä koko ajan niin muuttiin vähästä, että mä en ikinä päässyt, kun siinä oli niin idea, että tavallaan reenataan totta kai eriytetään niin testi, tai siis treenidata ja testidata, mutta mulla oli liian nopeita ne muutokset sille, että mä en jaksanut ottaa tarpeeksi tuloksia, ja mä koko ajan muuttelin, ja mä itse asiassa veikkaan, että se olisi ollut jopa niin odotusarvollisesti voittoa tekevää, mutta mä liian nopeasti silleen vaihtelin, ja sitten se meni siis se systeema. Hetkinen, miten sä meinaat niin treenidata ja testidata? Että sä treenaat sen tietyllä datasetilla. Joo, ja sitten testataan niin sitä eriytetty. Mutta eikö se pidä näin jollakin, että sä vois samalla datasetilla? Joo, no se on vähän niin kuin jos esim. Vertauskuva tulee, mikä silleen voisi olla, että esim. Valmistautaa kokeisiin. Sä luet eri kirjoja silleen, se on niin kuin treenidata. Sitten kun tulee se koe, se on niin kuin testidata. Siinä testataan tavallaan, että generalisoiko se kautta yleistääkö se. Se mittaa sitä, että sä ymmärrät vs. et muista ulkoa, sama idea. Joo. Mutta se on pointti, että mä niin liian nopeita muutoksia tekin, ja sitten se alkoi edelleenkin mennä vähän samanlaiseksi kaoottiseksi touhuksi. Mulla loppui maltti. Joo, että se voi hyvinkin olla, ja musta tuntuu, että se välillä toimii, mutta mä liian nopeasti muuttelin. Luuleeko, että tuossa koko projektissa, kun toi oli se sun pääprojekti, tai meidän pääprojekti, niin kuin kuitenkin monta vuotta, sinne ihan tappiin asti, että luuleeko, että se niin kuin, että jos niin kuin selkä seinää vastaan sille ja tiedät, että tuossa on tuo mun kryptostäkki ja mä tukeudun siihen ja tavallaan niin kuin se on se, mä elän sillä tai näin ja sä niin kuin, tiedätkö, että sä tiedät, että se on rajattu, että mikä ei nouse ikuisesti, että jossain vaiheessa niin kuin mun pitää saada niin kuin mun hommat toimii. Luuleeko, että toi oli semmoinen niin kuin henkinen tekijä, mikä niin kuin oli siinä taustalla, että se niin kuin päätyi, miten päätyi, vai että jos olisi vaikka saanut kuukausipalkkaa siitä joltain firmalta, että tässä on sulle liksaa, ja teet tämmöinen tuote, ja sulla on niin kauan kuin haluat, kunhan se tulee valmiiksi, ja siitä tulee niin kuin odotusarvoa tekevä tuote. Luuleeko, että se olisi onnistunut? Todennäköisesti. Ymmärrät, mitä haen, että niin. Tuo on ihan hyvä. Mä uskon just siinä, että mulla niin alkoi stressisietokyvyt ja vastaavat. Varmaan itsekin muistan, että se meni aivan siis niin pakkomielteiseksi, että aamusta heti kun heräsi ja heti alkoi pistiin nukkuun, ne vaan pyöri mielessä ja sitten se alkoi aivan pakkomielteiseksi touhuksi ja ressisieto ja muut alkoi pettää sille ja mä uskon, että se meni vähän niin kaoottiseksi sitten, että ei se oli pakko. Joo, just mä mietin, että se varmaan niinku, se ei ole niinku koodaustaidoista tai siitä ymmärryksestä tai siitäkin, että se ei olisi mahdollista, mutta enemmän ne on muut jutut. Se voi olla tässäkin, että psykologia petti, pää petti. Joo, tässä on hyvin mennyt jo aikaa, mutta miten sitten ton jälkeen otetaan vielä loppuun toi tavalla, että millä tavalla sun psykologia petti tai millä tavalla tavallaan sitten se alkoi niinku tavallaan, ei pysynyt enää kasassa korttitalo. Aika paljon jos sitä, että sitten kun mulla on samaan aikaan, kun mä luulin, mulla alkoi niinku kuukausi toisen jälkeen, mä itsekin luulin, että mä saisin sen toimivan tradausalgoritmin valmiiksi, mutta kun se kuukausi toisen jälkeen venyi ja mä huomasin, että ei tämä vieläkään toimi, niin sitten alkoi niin paljon tympässä se, että vähän vanhaa liitometodia tuli tukeutettua, että no mä lähden nyt pari juomaan kaljaa, että mä vähän tällä nollaa ja sitten mä uskon, että ne negatiivisilla feedback-loopina meni alaspäin, että sitten se tuntui, että se raja tippui, että entistä herkemmin, jos alkoi ärsyttää, kautta vituuttaa. Joo. Niin mä sitten silleen, ja sitten voit kuvitella, että ei se, sitten alkoi semmoinen selkeä tavallaan työ, että kyllä ne pari viimeistä vuotta etelässä ne oli. Joo. Alkoi mennä tukeudut viinaan käytännössä. No jokseenkin joo. Joo. Tämä vanha liiton ressihoitomenetelmä. Sä sait helpotusta siitä tai silleen, niin. Että joo. Sillä se tuntui tosiaan, mutta ei se sitten, siinä tuli vähän sitten. Siihen meni rahaakin varmasti. Meni aika, sitten mulla alkoi tosiaan tulla semmoinen mindsetti, että no perkelekö tämä tradausalgoritmi ei toimi, että mulla on vielä jonkun verran, jonkun 10 kiloa rahaa, että no tyyli
juo vaikka loput ja piletitään. Mulle tuli se mindsetti, kun mä oon saanut toimia sitä projektia, että aivan saman näillä lopulla, että siinäkö menkööt ja nyt ollaan sitten. Eli sä menetit toivon, koska sitähän toi meinaa. Käytännössä. Sulla ei ollut enää mitään toivoa. Käytännössä. Oliko sulla siinä vaiheessa mitään plääniä sen jälkeen? Koska nyt tää on niinku se aftermath-tilanne, missä ollaan Kemissä ollaan takaisin, rahat loppu. Kemissä ollaan takaisin, mutta silloin siinä vaiheessa, että niinku antaa mennä nämä rahat, niinku biletetään tämä loppustäkki nyt, mitä on tässä, niin siinä vaiheessa, etkö miettinyt sitä pidemmälle, että mitä tämän jälkeen? Pystytkö sä elämään noin hetkessä silleen, että niinku pistetään nyt stäkki menemään ja nautitaan nyt tämä viimeinen vuosi, tai toteutetaan tästä jotain irti ja käy miten käy? Ja et huolettomasti silleen. Ei se huoleta, totta kai se oli järjetön ressi, mutta mä jotenkin luulen, että ehkä mä vielä viime metrillä saa se toimia. Mä en halua edes miettiäkään, että mitä siellä jos ja kun loppuu. Joo, toi on kans tommonen psykologinen ilmiö. Sä et vaan halua miettiä sitä worst case. En halunnut totuutta katsoa ja sillä on hintansa. Joo, mutta tavallaan mitä tekisit toisin? No jälkeenpäin olisi ollut se vakaus kautta henkinen tasapaino olisi tullut siitä säännöllistä palkkatöistä. Niin totta. Ja tuossa ollut vähän niin kuin sivuprojekti. Joo totta. Se oli liian paljon, liian nopeasti, eikö se ollut? Oli, mä niin kuin pakotin itteni. Joo. Ja se voi olla sama, vähän niin kuin mä silloin otin niin tosissaan se punttihomma, että mä söin mahdollisesti niin sillä paskoin mun ruoansulatusjärjestelmää. Mä niin aggressiivisesti ottiin, niin siinä voi olla sama, että mä niin pakottiin liikaa tässä, että siinä voi olla rinnakkaisuutta ja mä uskonkin näin. Joo. Mutta mikä muuten on nykytilanne, että niin kun, kun sä sanoitkin, että toi voi olla mahdollista toi, ja kuitenkin, että jos oot käyttänyt niin noin monta vuotta tavallaan aikaa siihen projektiin, niin kun, eikä sitä kannata tässä vaiheessa välttämättä heittää niin kuin kirvestä kaivoa. Ei todellakaan. Ja sulla oli siis muita tekoälyprojekteja, kaikenlaista niin kuin shakkibotista, mihin tahansa tekoäly, että siinä matkan varrella myös muuta. Tuo on hyvä, että sä johdattiin tähän puheeseen, tähän loppuun tiivistä, että miksi voisi sanoa tavallaan, että se oli siinä mielessä hyvä failure, vaikka pahalta tuntuu sanoakin, että siinä tämmöinen ehkä naivi traders-homma alkoi silleen jäädä, vaan siinä mä tajusin ylipäätään tekoäly alkoi sitten laajemmin kiinnostaa, että mitä älykkyys on ja tavallaan sen voima. Ja sitten alkoi esim. Mun idoli, no sanotaan sankarittaa, että sullahan Buffetti selkeästi ja Mangeri, niin mä löysin sitten, kun mä aloin kunnolla kiinnostaa koneesta ja näistä, kun aloin kunnolla koodaan, niin mä löysin esim. Van Neumannin, mistä mulla taulukin, kiitos äijälle, äijä toisen laha ja paras lahja, mitä ikinä. Van Neumannin tosiaan, John Van Neumannin. Jep. Viime vuosina kunnon matemaattinen ero ja sitten tuli tietenkin Alan Turing ja Gödeli ja tämmöiset tietokoneen, voisi sanoa esi-isät. Mä alkoi silleen, että ei mua enää kiinnostanut hirveästikään mitään esim. Peruskouluissa silleen opetetaan, vaan että mä haluan kovimpia neroja jutut, vaan se meni silleen, että ei mua kiinnosta. Mulla jotenkin silleenkin tuli aika, että mä halusin vaan niiden juttuja imeä ja sitten mä aloin vakuuttua, että tekoäly on se juttu kautta koneet, että se laajentui siitä ehkä naivista algoritmista hommasta, siis suuremmaksi kokonaisuudeksi. Joo, ja se oli sen jälkeen, kun sä löysit Von Neumannin ja nämä muut. Ja se, mikä siinä mä uskon ollut kovimpia, mikä on jäänyt silleen, vaikka nythän totuusta, mä oon täysin persaukinen koodari, mutta se, että ne on niin haastavia, voisi sanoa varmaan toimivaa traders-algoritmin koodaaminen, se, että kuka tahansa voi varmaan koodata, että se jotakin tekee, mutta silleen, että jos haluaa toimivaksi ja opettaa niin paljon kaikkia aikasarjoja, analyysiä, simulaatiota, kaikkia normalisointia, silleen signaaliprosessointia, että se aika pitää ymmärtää niin monesta kulmasta, että tavallaan ne skillit, mitkä siitä sai, niin nehän täysin on tekoälytutkimuksen juttuja. Totta. Eli se oli hyvä projekti kaikin puolin siinä mielessä. Se opetti järkyttävää, mä sanoisin, että aika kovat koodaustajot ja mallinnus ja miten koneet toimii. Jep, sä kävit hyvän koulun tavallaan, voisi sanoa. Kyllä. Karu koulu, mutta juuri näin. Hyvä. Musta se on erittäin hyvä tiivistystä. Mä oon superkiitollinen niistä skilleistä, mitä tuli. Jep. Miten sitten tavallaan, että mikä tällä hetkellä, siis mehän päädyttiin käytännössä leipäjonoon, niin kuin introsta näkyy. Siis, että tuossa on myös sitä varianssia ollut ihan kivasti sun tekemisessä, että täysin
massit on mennyt ja leipäjonossa on käyty ja nyt ollaan pohjalla. Pohjalta pohjalle. Niin, voisi olla tämä jakso. Niin, ehkä. Niin, mitä sä niinku tavallaan, että niinku, mitä massi niinku sulle merkittää nyt, tai silleen, että onko se niinku motivaattori lainkaan, vai onko sä täysin, niinku, näetkö, että sä lähdet täysin eri suuntaan, vai että... Ei, kyllä ne otetaan molemmat. Nyt se on silleen, että tietenkin pitää tasata, että mun pitää saada taloushomma kuntoon, eli vanhan liiton töitä, mitä onnistuneesti nyt välttänyt useamman vuoden, kun oli oma business touhua. Se on niin helppo mennä muille töihin, kun olet itselle tehnyt monta vuotta siinäkin, mutta se mennä sille, että saa se perus tulo, että ei ole aivan, saa leipää pöytään. Eli nyt lähdetään nollasta liikkeelle, tiedätkö, vai mitä? Niin joo. Perusasioista liikkeelle. Ja kämpä saa aikaa itselle. Kaveri sohvalla tosiaan, niin kuin tiedät, nyt asuu. Joo. Sen jälkeen totta kai siellä pitää saada ne toimii ja raittiina on ollut Kemissä ollut ajan ainakin koko ajan. Nyt on se alkoholisekoilu ainakin toistaiseksi hyvältä näyttää taakse jäänyt. Mutta semmoista syvempää esim. Mitä selkeä matemaattinen ajattelu vaatii, niin se pitää olla niin selkeää touhua, että siinä ei voi yhtään silleen niin olla aina sovua päässä itselle huomannut. Että... Totta. Joo, ja mä uskon, että sä pystyt tekemään ja pystyt pysyä niinku, tavallaan niinku, raittiin ja tälleen. Jos sä jotain päätät, niin sä teet se. Mun mielestä sä oot semmoinen tyyppi. Sä et anna periksi. Se on aika ehdotonta, mutta siinä on puolensa. Jep, totta. Ja mikäs nyt olisi semmoinen ehkä lopputiivistys mun end goal, tai miten se pitää ehdottomasti sanokaan relevantti. Niin... Terminal goal, vai mitä? No mullahan on se, varmaan näistä käy ilmi, kautta nämä puheet implikoi, mutta siis superäly. Mä pikasti tiivistän, kun tämä on ollut kauan silleen, että knowledge is power, tieto on voimaa, mutta mä uskon, että tuo matalemman tason kuvausta oikeampi, miten mä nyt näen, että intelligence is power, älykkyys on voimaa, kun mä uskon, että se on se, mikä on homma, ja mä oon paljon, tää menee vähän skifi-hommaa silleen, mutta se, mihin mä nyt, mulla on aivan varmasti, se tulee olemaan semmoinen, ja mikä muuttaakin yhteiskuntaa nyt, että superäly, tai siis tekoälykehitys ja superälykehitys. Eli niin kuin vahva tekoäly, todella vahva tekoäly, kyllä. On superäly. On, että se on käynyt joka taskissa ihmistä parempi ja tulee superihmisen tasolle. Joo. Esim. Nythän se naivessa kenties, esimerkiksi Shakisa ja tälleen, niin on tyyli 1,000,000 kertaa parempi pelaa shakkia, kun mulla on paras pelaaja. Ja mä en näe mitään, koska tavallaan koko ajan vertauskuvallisesti se vedenpinta nousee, että aina oli, että ei se pysty kielessä saamaan ihmistä kiinni, ei se pysty pelissä, ei se pysty esim. Proteiineja foldaa. Se on joka hommassa saanut ihmisen kiinni ja menee koko ajan yli, niin no mulla on ainakin päiväselevä, että superäly on se homma. Ja mä oon samaa mieltä. Ja se, että sitä, ja kuka tahansa periaatteessa pystyy esim. Nyt käyttää GPTtä, mitä löytyy, mutta mulle ei riitä se, vaan mä haluan kehittää omia versioita, niin siksi, miksi mä oon puhunut näistä matiikasta ja näistä, että se vaatii sut hyvää matemaattisen ymmärryksen, että pystyy kehittämään ja näkemään näitä struktuureja. Joo. Silleen mä näet sitten tähän puoltaan. Ja... Mä en nyt halua tuohon mennä liian spesifisti, koska toi on se terminal goal, toi on sillä päädyssä, toi on se loppugoali, mutta mä luulen, että matkan varrella on monta erilaista prosessia. Ja tälleen, mutta toi on erittäin mielenkiintoista, ja sitten kun oot kehittänyt superälyn, niin tuu puhumaan mulle, niin mä autan monetisoimaan sen. Kyllä, ja se miksi mä ajattelin, että se on varmaan uutisia katsoa, että se on aika pelottavakin, että kukaan kautta kekään pääsee käyttää semmoista ohjelmaa, niin ne voima kautta valta on ihan järjetön. Tietenkin se pelkää, että se voi vähän lähteä ihmisillä käsistäkin, mutta että näihin pääkooleihin, niin totta kai mä oon aika skifi-jutuista paljon puhunut, mitä säkin tiedät, että totta kai on sellainen pitkän linjan tavoite, ja miksi me näitäkin tallentaa silleen, niin lopulta saisi niin kaiken digitalisoitua, eli meinaa silleen, että lopulta saisi tehtyä itsestä niin digitaalisen replika, eli kopio, eli kaikki hyvät tyypit, esim. Äijä ja muuta näin, niin mä saisin sinne mun digitaaliseen avaruuteen mallinnettua, siellä jatketaan sitten. Ja skifi on skifiä vaan hetken aikaa. Jossain vaiheessa skifi muuttuu todellisuudeksi. Näinhän se on teknologiassa monesti. Mutta miten käydään vielä läpi tämän podcastin päätavoite, tai jos voi sanoa päätavoite, mutta
Eli sitten kun meillä on 200 jaksoa kuvattuna podcastia, meillä on aika hyvin video ja ääntä. Niin, video- ja äänimateriaalia, niin me treenataan meidän tekoäly näillä materiaaleilla. Kyllä. Ja luodaan niin kuin, itsestämme digitaaliset replikat, jotka elää ikuisesti. Kyllä. Onko sinne tämä päin. Se on aika hyvä. Ja sinne otetaan muut hyvät tyypit sitten messiin. Ja siellä jatketaan sitten omaa menestyspolkua. Tämä kuulostaa erittäin hyvältä. Tämä on niinku todella diippi tarkoitus tällä podcastille. Et yleensä se on niinku vähän niinku kevyempi, mutta tässä oikeasti niinku, tämä on tärkeää. Saadaan äkkiä ne 200 jaksoa, pitää saada. Joo, se on se lopullinen rabbit hole. Kyllä. Joo. Kiitos. Jäikö mitään mieleen, mitä olisit halunnut lisää tuohon? Mä koitin aika hyvin silleen kronologisessa järjestyksessä käydä mutta jäikö mitään mieleen? Vai voiko laittaa viestiä DM Instagramissa meidän Pohjalta podcast-kanavalle, jos on mitään kysyttävää? Vai jäikö mitään mieleen, mitä pitäisi lisää? Uskokaa omiin ideoihin. Uskokaa omiin ideoihin. Jes, tää oli oikein hyvä. Nyt lähdetään tuonne alakertaan lämmittele. Kyllä. Lähdetään ottaa taki pois päältä. No niin, kiitos oikein paljon. Tää oli tässä ja ei mitään. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Katsotaan millainen tulee seuraavasta sitten. Onko jotain vieraita tai mitä ikinä on. Ainakin lämpimämpi sitten voisi Lämpimämpi, joo. Mä tiesin, että Kemissä on niinku kylmä, mutta en mä tiedä nyt täällä näin kylmä. Mä oon yleensä tottunut sisällä kuitenkin niinku on lämmin. Mutta ei näköjään täällä. Jes, moikka!